No me lähdettiin mukaan tekemään TE-liveä oikeastaan sen takia, että me haluttiin houkutella meille tälle kesälle kausityöntekijöitä. Mun mielestä se prosessi oli tosi sujuva ja minulle helppo, koska mä sain teiltä etukäteen kysymyksiä, joihin sitten pystyin jo vähän valmistautumaan. Osaan toki osasin vastata jo ihan itsekin, mutta sitten osaan tarvin vähän kollegoilta apua. Sitten kun tuli se päivä, milloin ne kuvaukset oli, niin meillä oli hyvin siinä aikaa. Käytiin ensin läpi niitä kysymyksiä ja vähän harjoiteltiin vastauksia kameran edessä ja missä kohtaa piti olla ja minne päin piti katella. Ja sitten kun aloitettiin ne kuvaukset, niin ne meni ihan mukavasti ja ei jännittänyt sitten enää niin hirveän paljon kuin mitä etukäteen jännitti, koska oltiin päästy niitä jo vähän siinä harjoittelemaan etukäteen. Ihan tosi hyvä kokemus oli ja hyvä mieli jäi. Ennen sitä live-lähetystä kuvattiin täällä Ranua Resortilta erilaisista meidän toiminnoista kuvia ja videoita. Käytiin muun muassa meidän igluilla siellä vastaanotossa ja ravintolatilassa. Samoin täällä eläinpuiston ravintolatilassa. Ja sitten otettiin kuvia vielä tuolta safaripuolelta ja vastaanotosta. Oikeastaan kattavasti kaikista meidän eri toiminnoista. Ja yksi sellainen kiva juttu on sekin, että siitä live-lähetyksestä jää tallenne, jota voi myös sitten hyödyntää niin monta kertaa kuin haluaa, että joko silloin vielä sen saman rekrytoinnin yhteydessä tai miksei sitten soveltuvin osin myöhemminkin. Lisää hyötyä saatiin sitten vielä siihen meidän rekrytointimarkkinointiin sillä, että sitä TE-live-lähetystä markkinoitiin teidän toimesta ja toki sitten myös meidänkin toimesta etukäteen ja saatiin varmasti sitä kautta sitten lisää näkyvyyttä niille meidän työpaikoille. Me tavoitettiin sitä kautta sellaisia hakijoita, jotka ehkä ei meistä muuten tiennyt tai ei ole törmännyt meidän rekrytointi-ilmoituksiin meidän omissa kanavissa. Kuitenkin tuommoinen videokuvaus ja siinä kertominen, se antaa paljon enemmän sille vastaanottajalle kuin sitten vaikka se pelkkä tekstiversiona oleva työhakemus siellä yrityksen omilla nettisivuilla. Me ollaan nyt tekemässä toista TE-live-lähetystä, koska oltiin niin tyytyväisiä siihen ensimmäiseen kertaan ja samoin siihen niihin tuloksiin, mitä saatiin sen markkinoinnin myötä. Ja toki sitten saatiin lisää hakemuksiakin niihin avoimena oleviin työpaikkoihin. Ja halutaan nyt sitten kokeilla, että josko löytyisi talvikauteenkin sitä samaa kanavaa käyttäen lisää hakijoita.